Jätit minut känniin, heitit minut seinään, mentiin kesällä naimisiin. Ajettiin purppuravaunuilla haaveunelmiin. Rakkautemme talvena jätit minut hankeen jäätyneisiin lumikyyneliin. Nyt vapaa olen nainen taas ja uskon ihmeisiin. Voi miten kaunis hän on. Hänestä tulee varmasti jotain suurta. Niin rakas, mutta minkä nimen annamme hänelle? Jokin vahva nimi. Nimi, jolla on merkitystä. Miten olisi Ahne? Se on täydellinen nimi. Ahne Rosale. Mitä sinä meistä haluat? Mitäkö haluan? Haluan tappaa teidät. Voi